Stile, anche l'otti, dai, devi altro rumore dalla roba. Oia, oia, oia. Vabbè, entri qua le soglie. Ehi! Tutti sono buoni, vedi. Vai, vai, mi ti frago, vedi. Stacca questi. Oidor, lopetta se joo ihminen. Keskeyty viiskon aissa teille. Sainko juot, minä aittaa sain. Ihan on praegu, minä aittaa. Vaat, pule kelle sä valitsi, sä tuli ohtu. Kymmentä liiga pikkumarekki. Sain taita. Matti, kun saa pane kohe peale. Tää pylälä pylälä. Ota posti, ota posti! Vai, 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 Я имею в виду слова. Гофу, гофу!